Kiitos. Nyt aloitetaan. Katsotaan mitä se keksii. Parempi. Eli tervetuloa Tampere-taloon! Mikä meininki? Aivan mahtavaa. Eli tervetuloa tähän järjettömän suureen spektaakkeliin, joka kantaa nimeä Cosplay Date. Antaa kuulua, antaa kuulua. Kuinka innoissa te olette? Oh man. Teidän juonteena toimii tietenkin minä Tony Stark, mutta hei, kuka teistä mukaan ei tiennyt kuka mä oon. Mitä hemmettiä? No niin, kerropa mulle, mistä täällä on kyse, kuka sä oot ja mitä sä teet mun lavalla? Mä oon sun juontajaparis. Siis mikä? Juontajapari. Tony Stark. Se meinaa, että sun pitää jakaa jotain. Olen siis Black Cat ja olen täällä sinun juontajaparinasi, jos et siis tajunnut vielä. Niin. Mitä tällainen jakaminen on? Siis, hei, tiedätkö mitä? Mun mielestä tää jakaminen ei nyt kuulosta oikein hyvältä idealta. Sä et taida edes osaa muista. Ja sitten voi jakaa. Vai että jakaa, vai että jakaa. Mä en oikeesti. Samaa mieltä. Okei, kiva, teitä on siis vielä yksi ja sä olet. Star-Lord. Kuka? Star-Lord? Eikö kukaan katso sitä leffaakaan? Hän on kolmas juontaja, niin hyvä yleisö. Jaa, eli meitä on sitten 3 kivasille, joka tän idean keksi. No niin. Eipä anneta sen vaivata, vaan mitä jos me aloitetaan? Samoin te pystytte parempaankin. Nyt Mutta ennen kuin aloitamme, pitäisikö meidän käydä läpi säännöt? Se on ihan jopa idea, eikös? Joo, eli homma etenee näin. Eli meillä on 4 kierrosta täällä. On heterokierros, shoujo-ai-kierros. Menikö se oikein? Joo.
Shonen Ai-kierros ja sekakierros. Eli... Jokaisella kierroksella me kutsutaan yksi vastaaja, herra tai neiti X, joka tulee tälle puolelle tätä erittäin seksikästä sermiä. Kierroksen 3 vastaajaa, herra tai neiti A, B ja C, istuvat sermin tällä puolella. Ja tämä sermi on tässä siis siksi, ettei ulkonäkö vaikuta asiaan. Joo, The Voice of Finland. Joo, jokaisen kierroksen päätteeksi joko herra tai neiti X niinku nousee tältä penkiltä ja menee sermin toiselle puolelle niinku tunnistamaan juuri valitsemansa deittiehdokkaan. Joten ilman tämän suurempia läpinöitä keneltäkään meistä 3 aloitetaan ensimmäinen kierros. Ensimmäisenä meillä on vuorossa neiti X, joka on siis heterokierroksen osallistuja. Ja hän ei ole kuvaillut itseään. Kiva. Mutta hän on siis Disneyn Mulan. Onko Mulan täällä? Näkyykö Mulania? Ei näy Mulania. Voi DJ, sammutatko sen intron, ei soiteta jollekin toiselle. Se ei Kiinaa. Mulania ihan selkeästi lentokoneeseen Air Chinan lento ei lähtenytkään. Onko siellä siis joku tällainen heteronainen, joka tunnistaa itsensä ja haluaa tulla tänne? Ja palavasti haluaa rakkautta itselleen. Kuka me pitää Star valitse? Oisko miten tässä? Mun mielestä toi voisi olla ihan jopa. Tuolla oli eko. En mä tiedä, musta tää on tosi hyvä tässä. Kato, näet se bikini. Ei tuu riviin. No nyt tuu! Kato, siellä se tulee bikineissä lavalle. Aplodi, aplodi! No niin, eli haluatko kertoa meille vähän itsestäsi, eli kuka sä oot? Kiva. No, mä oon Shura ja mä olen, demonien tappaja, obviously, mitä muuta. Ja mun mieheni on ihan perseestä, joten mä päätän valita uuden miehen. Aha, okei. Tästähän tuli tosi mielenkiintoista. Niin, tästä tuli. Hei, siinä on avaruuslippi. Viet toi tyyppi tonne noin. Ei mitään. Jospa sitten kutsutaan lavalle seuraavaksi meidän ensimmäinen vastaajamme. Jännää. Älä laita sitä lukkoon, ettei pääse pois. Eli herra A kuvailee itseään sanoin, mitä tähän kuuluu kirjoittaa. Paras kuvaus ikinä. Eli hän on jokeri pelistä kautta sarjasta. Mä en osaa lausua. Arkham Asylum. Mun pitää nyt kysyä, mä voin olla huomaamatta, mutta miksi moinen hymy? Elämä on kohdellut mua hyvin. Okei, toi kuulostaa tosi kivalta. Saa vielä istua tähän silmään hetkeksi. Seuraavana lavalle meillä saapuu herra B, joka kuvailee itsellä sanoilla hyvä kokkaamaan, kaikki ruokainen, urheilullinen, Kagami Taika-sarjasta Kuroko no Basket. Et sä voi vielä valita. Mä en voinut olla huomaa, että sä oot tämmönen vähän pidempi herrasmies. Mun pitää nyt kysyä sulta, että menikö kaikki pituus tähän suuntaan? Arvaa. Jätetään se sille neiti X:lle arvailtavaksi. Tai vähän vähemmän arvailtavaksi. Ja sitten viimeisenä kutsutaan lavalle herra Sön, joka kuvailee itseään allerginen, vihainen, ärsyntynyt, anger-based brick. Hyvät naiset ja herrat, todellinen emonuori. Anteeksi tästä heitosta, mutta
sun nimi on Anger, niin mä haluaisin kysyä, että onko sitä nimen takana jotain vihanhallintaongelmia vai miksi moinen nimi? Siis nyt oli kyllä niin filosofinen vastaus, että ihan tippoli, wow. No mutta jos me nyt kutsutaan tänne lavalle takaisin Neiti X ja se avaruuspyssysankari. Avaruuspyssysankari? Joo, just sinä, tuo se neiti mukanas. Ja mennään vähän tänne, että se ei niinku näkisi tonne toiselle puolelle. Peitä sen silmiä nyt. Vitsi, yllätys menee heti pieleen. Neiti voi tulla istumaan tuolille. Tai jäädä seisomaan. Hän saa valita. No niin. Sä voisit nyt alkaa esitellä niitä sun kysymyksiä. Sä joudut tähän vähän tälle extemporeen keksiin, mutta ole hyvä. Okei, eli mun ensimmäinen kysymys on, että haittaako, jos mä en ole melkein ikinä kotona, koska mä olen tappamassa demoneita? Herra A vastaa. Haittaako, jos mä en ole ikinä kotona? Mä oon pehmustetussa huoneessa. Siinä on se hyvä puoli, että mut löytää kyllä aina. Herra B. Mä saatan olla reenaamassa silloin. Tai syömässä hamppareita. Eurojuusta. Sattuu. No ja. Aina sama. Mua ei haittaa. Kai. Sitten olisi herra C. Siis oikeesti Nobelin rauhanpalkinto tälle miehelle. No niin neiti, seuraavaa kysymystä pukkaa. Osaatko tehdä hyvin ruokaa, joka sopii kaljan kanssa? Ja aloitetaan nyt vastaaminen herra B:stä. Kaljaa! Mutta kuten on sanottu, minä olen hyvä kokkaamaan, joten kyllä pystyn. Ei. Sinä hiljaa siihen! Ei vitsi. Joo, eurojuustot, sitä ei kyllä voi koskaan mukaan. Sitten kuullaan herra C:n pitkä vastaus. Tällä kertaa kyllä kysymys meni aivan ohi, koska mielessä oli tappaminen tämmöinen vieruskaverin kohdalla. Toivotteko kysymyksiä? Teet liikaa Nobelin rauhanpalkinnosta. Sitten ei. Katsotaan sitten vaikka herra A. Käyks kalja lepakkopurilaisten kanssa? Toivoen käy. Kolmas kysymys, kiitos. En ole miettinyt enemmän kuin 2 kysymystä, joten... Voidaan keksiä sun puolesta. Ei tarvitse, kyllä minä tässä. Haittaako, jos minä olen se seme sängyssä? Ja siis jos mietitte mitä se me tarkoittaa, se on se, että viet sä vai vikiset sä. Ja se joka vie on sit se semeni. Vikisittekö te? Kissa vai hiiri? Herra C. Kuva näkyy, mutta ääntä ei kuulu. En oikein usko. Sitten herra A. Kyllä mä oon tottunut noihin kahleisia pakkopaitoihin, antaa palaa. Ja herra B. Herra B, saisiko vastauksen? Se vastaa, niin se ei tiedä kysymystä. Senkin huomissa. Mä oon treenaamassa. Paino hemmetti.
Mä oon niin laiska, että mä istun, mutta sä voit esittää kysymyksen numero 4. Saatteko te yhtään palkkaa, koska mä en ainakaan saa. Joten olisi kiva, jos joku voisi maksaa vuokran. Herra A. No, ei mun tarvitse käydä kuin pankissa, niin kyllä siellä yleensä jotain kouraa jää. Mites olisi vaikka tässä välissä herra C? Sodasta ei palkkaa saa, mutta tappamisesta saa, jos sitä vaan tekee semmoista työtä. Jotenkin pidän susta. Entäs herra B? No joo, ammattilaiskoripalloilijaksi jos tähtää, niin kyllä siitä ihan mukavasti kais. Oliko sinä saanut? No joo, aivan sama. Varmaan, joo, en tiedä. Joo. Eurojuusto. Selvä. Noi euron juustot taitaa olla sit se sun juttus. Joo. Sitten 5. ja viimeinen kysymys. Anna palaa. Onko se teidän mielestä häiritsevää tai like off-putting, jos mä oon naimisissa saatanan toisen pojan kanssa? Herra B. Miks minä aina? Saatanan toinen poika. Mä oon aina halunnut tavata saatanan, ei siinä. Se saattaisi antaa mulle semmoista hienosta. Sinä et ole saatana. Mutta ihan jees. Entäs herra A? Siis toi on. Mulla on poikia. En tunnusta. Taitaa olla aikamoinen shokki. Ei tiedä mitä tapahtuu makuuhuoneen puolella, mutta sitten sieltä vaan... 9 kuukautta myöhemmin joku tulee kysyä elatusapua. Mitäs näin pitänyt käydä? Herra C. No, enköhän mä oon tavannut sen aika monta kertaa, kun mahdollisesti pelissä tulee kuoleen ja aina mä siellä vaan herään uudestaan tai taistelemaan. Ihan tuttu kaveri. Epämukavaa, vanhoja tuttuja. Joo. Sit niinku, varmaan musta tuntuu, että noin niinku joulut vois olla aika mielenkiintoista. No mutta nyt sä oot esittänyt 5 kysymystä ja kuullut jonkun verran vastauksia. Niin, kuka kuulosti kaikkein mielenkiintoisimmalta? No, varmaan C. Lukitsetko tämän vastauksen? Kyllä. Se on valittu, hyvä yleisö. Mutta, jottei tämä olisi meidän meitokaisille liian helppoa, sekoittukaas pojat ja menkää, vaihtakaa kaverin kanssa paikkaa. Kukaan ei saa istua samalla paikalla, millä ne istuu nyt. Koskee sinuakin. Kaikki vaihtaa paikkaa. Nyt istu. Istu. Hyvä poika. Hyvä. Tervetuloa tunnistamaan uusi vasta valittu kumppanisi. Kuka on se? Keskimmäinen. Bling, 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 bling. No niin, sitten vaan nappaa se mies kainaloon tai seivästässä sillä miakalla kummin vaan. Mutta siis meidän palkintohan oli tarkoitettu Mulanille, mutta ei se mitään, te pääsitte tekemään samaa hommaa kuin Mulan, te pääsitte kouluttamaan lohikäärmeitä Öystilään pysyvälle piidon pituuspiirille toimeennappaamaan muutama demonia samalla. Kyllä. No niin, sit pus pois, lentäkää. Te voitte ottaa vain toisenne Ja kannattaa naapurin lohikäärmeä, lentäkää sillä.
Ja näin on taas yksi pari saattu yhteen. Jep. Ei tosta palkinnosta ei nyt tiedä, että kuinka osuva se oli, mutta toivottavasti kelpaa. Toivon, Öystinässä on paljon demoneita ja lohikäärmeitä. Niitä siellä riittää. Jep, se on seuraavaksi teidän lempikierrokselle. Niin siis Meillä. mikä? No tietysti Shoujo-ai-kierrokselle, eli lesbokierrokselle. Tyttörakkautta. Ei, meksilästä ei ihan tarpeeksi. Mä en oikein usko, että kyse olisi siitä. Ei, kyllä mä tiedän sen, mutta sitä riittää silti. No. Kutsu ensimmäinen kysyjä paikalle, avaruusjuippi. Joo, katsotaan. Eli kysyjänä on neiti X, joka kuvailee itseään sanoilla flirtti, luova ja juri-ikoni. Sailor Nebula-sarjasta Sailor Moon. Vai kuoriutui avaruusjuipista herrasmies? Mä vähän niinku googlasin sut ja tuli selville, että sulla on aiemmin ollut tällainen Uranus, niin mitä sille kävi? Siis tähänhän voi vastata vain yhdellä sanalla, jota tämä menisi selväksi kaikille. Käytin tätä muun muassa Seijalle tuossa Star Scoutissa. Haluatko auttaa mun povun kanssa, että sä tarvitsis reissu? Kultarakas, mulla ei ole tissejä. Mutta käydään katsoa, jos tuolla takahuoneessa löytyy joku, joka voisi jäädä pissoa sen kanssa. Juu, elikäs sitten neiti A. Ovi menee kiinni hitaasti, kun se on Mitähän se kouni tekee? ja nainen. Eli neiti A, joka ei kirjoittanut kuvasta itsestään arjessairasta Fairy Tail. Musiikin voi laittaa siis 6, koska musta tuntuu, että Aries ei ole täällä. Hän ei ole siis ilmestynyt paikalle. Tai nyt jäädä pellolle odottamaan. Eli lesbokierrokselle pääsee kauniita naisia, jotka etsivät rakkautta. Nice. Sieltä löytyy yksi. Tule tänne. Tule. Tulet sitten kertomaan itsestäsi samalla. Voit tästä vähän rajoittaa avaruusjuppia samalla. Nope. No niin, aplodit vapaaehtoiselle. Eli kerro, kuka olet ja kuvaile vähän itsesi. Olen Amy Rose Sonicista ja olen tämmönen erittäin pirteä ja Sonic-intoinen ihminen. Kyllä. Okei, sepä mukavaa. Käypäs istumaan tuohon. Ja sitten seuraavaksi lavalle saapuu neiti B, joka kuvailee itseään iloinen, metsäläheinen ja synnynnäisesti kaunis Aurora-elokuvasta Maleficent. Ei, tule tänne. Minulla on sellainen kysymys. Eikö se prinssi kelvannut? No, mä nukuin ehkä vähän liian sikeästi, ei se oikein mua herättänyt. Ja sit päädyit naisiin. Se kun on asunut 3 naisen kanssa 16 vuotta, niin ei siinä oikein hirveän monen miehen näihin tutustuu. Sepä mielenkiintoista. Joo, ymmärrän. Mene sinne istuu. Ja viimeisenä, mutta ei sentään vähäisempänä, lavalle astelee neiti C, joka kuvailee itseään sanoilla piraatti, klouni ja burleski-tähti. Sepä kiva. Eli se olisi kapteeni Magnot. Sä et kyllä taida olla näitä show-tyttöjä. Jar. No, minä ja Emilia ja kaikki muutkin
Olemme itse asiassa aikalaisia show-tyttöjä. Kierrämme maailmaa ja kerromme siitä, kuinka miehet kohtelevat naisia väärin. Ja siitä, kuinka naisia ei saisi laittaa mielisairaaloihin. Ja siitä, että teetä ja rommia kannattaa sekoittaa. Juppi, tuppas tänne puolelle ennen kuin se tulee. Mene sinä tuonne. Ja sit Tony voi tuoda sieltä takahuoneessa sen tytön kanssa. Mä voin mennä tänne, ettei sua murhata vielä. Täällä ollaan, ei tarvitse huudella. Päästin naiset ensin. Herrasmies. Pakko olla, kun säkin olit. Menee muuten maine. No niin, sitten. Anna palaa, ensimmäinen kysymys. Tää on sun lava. Ei ole. Kiitos kuitenkin. Joo, eli oot sä flirtti vai yhden naisen tyttö? Tosiaan, neiti A aloittaa tästä. Olen hyvin sitoutunut aina yhdelle henkilölle. Voisiko vastauksen toistaa, me ei kuultu tänne toiselle puolelle? Olen erittäin sitoutunut yhdelle henkilölle, eli Jankin. Kuuluuko nyt? Joo. Hyvä on, ja sitten neiti C. No, mitä minä voin sanoa? Tietenkin saattaa olla niitä kauniita neitejä jossakin, mutta kuitenkin kun olen yhden saanut, hänellä minun sydämenikin kuuluu. Niin kova urkkukuori, mutta silti niin pehmeä. Oma tuoli. On se kiva, kun on näitä lavaoria. Ja sitten neiti B. No, mä en ole ikinä ennen seurustellut, mutta en mä osaa flirttaillakaan, eli varmaan mä oon yhden naisen tyttö. Voi jes, neitsyt, anna palaa. Joo, eli miten ja missä iskisit minut, jos saisit päättää? Ja sitten nyt voitaisiin vetää tämmönen pieni improkohtaus. Eli minä näyttelen mukana sinun antamasi kohtauksen. Okei. Neiti C. Ole hyvä. Mitä voisin sanoa? No, jos haluat välttämättä improvisaatiota minulta, näytätpäs sinä kauniilta tänään. Oi, voi, kiitos. Kuule, tulisitko tonne kannen alle, otettais pikkusen rommia ja ehkä siinä pikkusen jotakin muutakin voisi tapahtua illan aikana. Toi on mielenkiintoinen ehdotus. Totta kai mä voin tulla. Siellä saattaa olla rottia. Sä mokasit sen, peruuta. Eikö ne nyt pysy tällä puolella? Älä vielä joka kaa sinne. Otetaanko sitten neiti B? No, me voitais vaikka yhdessä kierrellä lehtikasoissa ja jutella mukavia vaikka lammen äärellä ja katsoa auringonlaskua ja ratsastaa. Tähän kaikki on sika mukavaa. Joo, mä tykkään vedestä. Kuulostaa tosi kivalta. Ja neiti A. Olet todihanan sinisen värinen. Olet todella mukavan sininen värinen. Kyllä. Joo, kiitos. Tää on mun lempiväri. Koska sä huomasit. Joo, mäkin tykkään erittäin paljon sinisestä väristä. Jes, meillä on jotain yhteistä. Joo, mennään tänne sivummalle. Ja. Täällä on medio. Peruutetaan tää kierros, tää riitti. Vai haluatko jatkaa? Totta ihmeessä, tänne on tullut hakea naista. Tässä on hei vaihtoehtoja. Tietenkin mä voisin ottaa noin kaikki mukaan, mutta mä luulen, että te ette suostu. Okei, eli tosiaan mä joudun ajoittain taisteluihin. Olisitko suojelijani vai pitäisikö minun suojella sinua? Noin. Otetaanko nyt vaikka neiti A ensimmäisenä? Voi käydä niin, että voit joutua suojella minua. Ja sitten neiti B.
No, mä oon yleensä aika seinäruusunen, että ei se ehkä ihan mun hommansa taisteleminen, niin suojeleminen voisi olla mukavaa. Ja neiti C. Minun sapelini voittaisi kaikki viholliset. Kerran kaiverisin miehen silmän ulos pikkurillilläni. Seuraava kysymys. Tästä te voitte siis oikeasti käyttää mielikuvitusta ihan vapaasti. Eli, mitä mä saan ja kuinka usein? Neiti B. Nouse ylös ja nainen vie tuoliin. Sen jälkeen kun meiltä kaadettiin muurit, niin mulle otettiin leipomaan. Mä tykkään tosi paljon vaivata piirakkaa, eli varmaan pari kertaa viikossa ainakin mansikkapiirakkaa voit saada. Neiti B. C. Neitonen, sinä saat minulta syvää rakkautta, rommia sekä paljon suudelmia. Ja neiti A. Minulta sinä saisit ainakin keksiä ja maitoa, jos ei mitään muuta. Siitä ruokatalo. Siinä taisi olla viimeinen kysymys. Tulee vikonen nyt vai? Oliko se viimeinen? On se niin. Nyt tulee viimeinen. Eli arvostan luovuutta. Häikäise minut ja yleisö. Tyyli on vapaa. Neiti C. Tämän mä haluan nähdä. Haluaisin laulaa laulun. Joten pyydän yleisöä laulamaan kanssani, jos tunnistatte kappaleen. Varmasti monet sen tunnistavat. Who lives in a pineapple under the sea? SpongeBob SquarePants! The killing gentleman Boris is he? SpongeBob SquarePants! Nautical sunshine is something you wish. SpongeBob SquarePants! Drop to the deck and flop like a fish. SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! Hieno serenaadi. Nyt se jää kaikkien päähän loppupäiväksi. Voinko minä lyhentää tästä muutaman kilpailijan pois? Käykö se luovuudesta? Muihin pelaajiin ei saa koskea fyysisesti. Teidän pitää leikkiä kiltisti. Selvä. No, minulla on valitettavasti kokkousvälineitä, joten en pysty näyttämään luovuuttani tässä. Soita paranoid. Joo, tuo vasaralla. Tiki. Neiti B. Löytyisikö sulle? Mä otan nyt vähän yhtä ystävää ja laulan sen puolestaan laulut. Tietenkin omalla sävellyksellä. Elsa, do you wanna build a snow? Eli, löytyisikö sulle nyt sellainen morosmaikku? Nainen. Kaikki ei saa valita. Ei saa. Sori. Paha tilanne. Tuolla olisi, vaikuttaa olevan niin Serenin takana tosi kivoja naisia. Että se vaikuttaisi tosi hauskalta. Ja toisaalta B on kans hirveen luova ja sit toi neitsyys on kyllä aika kova juttu. Ja sit toi A, niin se on jotenkin kans hirveen suloisen oloinen, mutta no mulla on aikaisempi suhde oli kyllä aika vakava, että mä otan C, niin hauskaa. Sitten kaikki hienot neidit.
sekoittakaa itsenne. Ei pyöritä itsensä ympäri. Sä voit tulla. Se sekoittaa jotain muuta. Ja tervetuloa valitsemaan tai tunnistamaan juuri valittu kumppanisi. Tää on kyllä erittäin tosiaan hauskan näköisiä, mutta onko se toi keskimmäinen? Se näyttää tosi hauskalta. Eikö? Okei, tuolta löytyy Virne, sieltä löytyy. Sieltähän se löytyy. Hirveän hyvä sanoa sulle nyt, että sä et saa sitä palkintoa sinne itseni pieleen, mutta annetaan nyt, me ollaan antelialla tuulella, niin me nyt annetaan teille se palkinto. Eli palkinnoksi... Kumpikin saman tuolin siistiä. Hyvät naiset ja naiset. Te pääsette tatuinen hiekkaisille dyyneille ihailemaan kahta aurinkoa. Lentäkää sinne perään, piiloutukaa takapaksiin. Kyllä sinne mahtuu. Sinne ne nuoret neidot. Hei, vähän enemmän aplodeja. Tommi, ajattelin ei oo sun juttu. Mitä? Ei mitään. Nyt meni ihan ohi. Ensimmäinen kerta elämässäni, kun voin sanoa, että nyt meni ihan ohi. Jessus sentään. No, sinne meni. Matkalla tähtiin. Nuoret neidot. Juu, meidän seuraava kysyjäkin on muuten sieltä tähdestä kotoisin. No? Niin, meidän seuraava kysyjä on siis... Itse asiassa hän on aika tunnettu hahmo. Hyvät naiset ja herrat, lyökää karvaisia tai vähemmän karvaisia käsen yhteen 10. tohtorille! Minun olisi ihan pakko kysyä, että minkä sortin tohtori sä oot? Kysyttiin, Ihmiset että... aika usein sekoittaa te ensin lääketieteellisen tyypin tohtori. Wow, toi on kivaa. Tuu mukaan tonne takahuoneeseen. Kato, tän siitä saa, kun on naisia mukana juontamassa. No, kutsutaan seuraavaksi lavalle osanottaja A, joka kuvailee itseään muutoskykyiseksi, massaksi ja oudoksi Ditto Pokemonista! No niin, eli... Tää on ihan mahtavaa mönjää. Mulla olisi sulle semmoinen kysymys, mihin mä sen mikistä tuli. Eli jos mä pyytäisin sua muuttumaan kukkaruukuksi, muuttuisitko sä? Ei. Et saa sitä uutta kertararuukkua, vaikka sä kuinka haluat. Käy vaan istua siihen. Voi sua. No seuraavaksi taivaista laskeutuu luoksemme kysyjä B, joka kuvailee itseään sanoen enkelimainen, suojeleva ja tyhmä Castiel-sarjasta Supernatural. Nyt se sit soi. Vähän liian myöhässä. Niin, mutta pakko kysyä, että sattuuko se, kun sä tiput taivaasta? Ihan helvetti. Oikeesti! Kaikista maailman kysymyksistä sä valitsit ton. No vastaa. Että ihan helvetisti. Ei ollut taivaallistakin puolta. Siis putoaa taivaasta ja se sattuu ihan helvetistä. Mitä sä siellä osoittelet? Oho! Tää näkee kahtena. Tossa on yksi ja tossa on toinen. Mitä hemmettiä? Mistä teitä oikein sikiää? Muuttako teitä on pudonnut? Satoja. Mä en halua törmätä sataan. No mut tuolla on lyhyemmät hiukset. Jotain vaihtelua. No, viimeisenä vastaajana meille saapuu henkilö, joka kuvailee itseään maanläheiseksi kiven kovaksi vastukseksi Toph Beifong sarjasta Avatar The Last Airbender.
Mä en voi olla huomaamatta sua huomaamassa mua. Paras vastaus ikinä, aplodit. Pääsitkö tohon tuolille? Näet sä sen? Noin. Hyvät naiset ja herrat, näin ollaan sokea ja nähdään. Mun mielestä tossa on ihan järjettömästi respect-pisteitä. Tai jos ei nähdä, niin törmäillään paremmits. Siis vitsi oikeesti. Siis ensin se heittää maailman surkeimpia pick-up-lineja ikinä, ja sen jälkeen se heittää ton. Voiko sen lempata pois? Ei lempata. Sä oot siellä ihan silleen, et kyllä lempaa sitä, se on palkattu tähän, me menetetään hirveästi rahaa, jos me menetetään sen. Ei se saa palkkaa, kukaan meistä ei saa. Mäkään en voi maksaa itse itselleni rahaa tästä. Tyhmä vapaaehtoistoiminta. No mut hei, kutsutaan paikalle meidän tämän kierroksen X ja Black Cat. Isot aplodit, isot aplodit. Mä en aio kysyä teiltä, mitä te puuhasitte siellä. Tuo tohtori on tosi hieno meisseli. Siinä on valoja kaikki. Hetken katsoin jo, että mistä sä puhut, mut sit se kyllä tollasen meni vetäset taskustaan. Kyllä, siinä on valoja kaikki. Mä oon ihan tyytyväinen, että mä oon tuolla Seppin toisella puolella. Ei sun pitäis nähdä tää värkki, tää on tosi makea. Tuu tsiikaan, tää on jotain sellaista avaruusteknologiaa, kato. Holy! Siis ei vitsi. Hei, voidaanko tämän deitin jälkeen keskustella siitä, että miten Stark Industries rahoittaisi noita, että saadaan näitä enemmän tänne maahan? Vähän niin kuin enemmän vai? Mulla on ihan oma tuotantolinja näihin, että se on kaikille jaetaan. Okei, no keskustellaan siitä lisää myöhemmin. Halutaan esittää kysymyksiä. Mä menen tänne puolelle. Joo, teiltä varmaan jo kysyttiinkin täällä, tai teitä esiteltiin jollain sanoilla, mutta mä en oikein välitä niistä ja mä en myöskään sitten kuule. Kuvailkaa te nyt mulle ittenne 3 sanalla. Jos mahdollista, älkää käyttäkö niitä, mitä te sanotte, se on tylsää toistaa itseensä. Fiksu kaveri. Anna palaa. No en anna palaa, sehän pottaa. Tää oli tän kuvaus, se käytti 3 sanansa tohon. B. No, idiootti. Vähän tyhmä. Ja Mä voin keksiä sen vikan. Kaunis. Miten mä voin olla homo, kun tuolla on korkkarit ja hame ja tissit? Ja siivet, alkaa sinkeä olla. No joo, mut siis joo, koska jokainen, jolla on siivet, on automaattisesti nainen. Ton mukaan on. Kuvaile sä vielä itsesi. Maailman paras maantaitaja! Vai että maantaitaja? Mitäköhän ne sellaiset on? En mä ehtinyt googlaa. Kyllä mä nyt tiedän mikä elementti on. Esitä seuraava kysymys. Mä oon Tony Stark, mä oon Nero, mä oon miljonööri, mä oon playboy ja mä oon hyväntekijä. Mä en ole idiootti. Seuraava kysymys ennen kuin mä murhaan jonkun. Kyllä jos tykkää susta, Toni, sus on hyvä meininki. Kiitos. Sitten mä olen vähän tarkka tämmöisten asioiden suhteen, niin mikä on sinun suhtautumisesi tuliaseisiin ja sotimiseen ylipäänsä? B. ihan vitun siistii. Not the answer I expected. Tuota vastausta tuskin odotti kukaan. Tai siis, joo. Sinä, se. Älä hiplaa sen siipiä, perverssi! Jotain rajaa. Ootko koskaan kuullut semmosesta henkilökohtaisesta tilasta? Ihmiset avaruudessa, sun vuoroseen. No, meillä itse asiassa tässä päättyy hiljattain Melon Lordin aloittama 100-vuotinen sota, jossa itsekin olin mukana.
Ja kerran eräs ääliö meni polttamaan jalkapohjani, joten sattumoisin tuli ei kuulu suosikkeihini. Toisaalta ääliöitä on aina ihan kiva pätkiä turpaan. Eikä tuo ollut viittaus menuun. Hyvä. Oli, se nimittäin lätkäs sua jo turpaan ja me ollaan kaikki todettu, että sä oot ääliö, kyllä. Joku näki vaan muuten äsken, kun toi tuoli pyörähti tuolla silleen, mitä? Ja sit vielä vastaaja A. No mä en käytä tuliaseita, kun mä käytän mieluummin ruohoa, se on mukavaa. Mä voin kuvitella kaikki armeijan sotilaat heittämässä ruohoklönttejä toisiaan päin. Pitää kehitellä sitä aseen. Ai mun pitää kehitellä sitä ase. Oi Hani, mä oon lopettanut tän asebisneksen. Sitten nyt ajatelkaa vähän laajemmin. Jos te voisitte mennä aivan minne tahansa, ihan milloin tahansa, niin minne te haluaisitte ja minkä tähden? Vastaaja C. Ainahan minä menen minne haluan ja milloin tahdon. Sillä on hyvä elämäasenne. B. Siis no, mähän voin. Mä oon hei enkeli. Se ei siis tarvitse sua A. No mä pelkään, että se ei ole mun päätettävissä, kun mun omistaja yleensä päättää sen. Sun niin mikä? Tämähän kävi hyvin mielenkiintoiseksi. Selvä. Sitten tällainen juttu, kun mä matkustelen tosi paljon, vähän siellä sun täällä. Ja aina välillä tulee semmonen tilanne, että täytyy juosta. No okei, aika usein tulee semmonen tilanne, että pitää juosta. Ja okei, me juostaan ihan helvetin koko ajan. Niin ootteko te hyvässä fyysisessä kunnossa? Tässä välissä Tony Pepper soittaa sinulle. Käy tossa Älä vastaa. alustajan luona. Okei, no Sillä on vähän kiireistä asiaa. Kiireistä asiaa. Ai jaa, moi. Juu. Oliko sunkin nimi Pepper? Eli siirrytään vastaaja A:han. Niin siis se riippuu siitä, että mitä esineitä mulle antaa, niin sitten mun kunto. Kunto nousee kovalla. Vastaaja B. No siis mähän on ihan tosi hyvässä fyysisessä kunnossa, mutta kuka juoksee korkkareilla? Ja vastaaja C. Otetaanko matsi ja katsotaan? Et sä uskalla mennä sen lähelle vai? Tultiin etsimään rakkautta ja saadaan tappana. Tää on mahtavaa. Sitten viimeisen kysymyksen. Onko se jo viimeinen? Edellisellä kierroksella sä luulit, että niin 4. kysymys oli viimeinen ja nyt mä luulen, että ollaan kysymyksessä 3. Hyvin menee, Tony. Kun me nyt hyvällä turvalla mennään sitten yhdessä myöskin reissaamaan hyvin paljon, niin saattaa tulla myöskin sellaisia tilanteita, että se on aivan äärimmäisen tärkeää, että te teette just niin kuin mä käsken teitä tekemään. Joten tää on nyt hyvin tärkeä kysymys. Ootteko te hyviä seuraamaan ohjeita? On ollut ongelmia joskus aikaisemmin tämän asian kanssa. Tony, älä vastaa. Eikö mä voisin miettiä, että jos täällä alavastailla oli kerran semmoinen kouluttaja, niin eikö se puhu vähän niin kuin puolestaan? Että haluatko sä lisätä jotain? Kokeillaanko? 50% huti, 50% osu. Vastaaja B. No, siis mähän teen mitä haluan, mut kyllä mä sua voin seurata. Mä todella odotan, että mitä tää vastaaja C vastaa. Minkä takia odotat?
Sulla on niin hyvä asenne ollut näihin aiempiin kysymyksiin, että mä odotan jotain vastaavaa ja eeppistä. Kerro toki. No, Katara saattaisi sanoa kyllä, että ei, mutta vastaan silti kyllä. No, löytyykö jotain, mitä